Kuunnelkaa, aurinko paistaa. Ai että. Moro! Hei, nyt ollaan saavuttu Seinäjoelle. Provinssirokki, ihan huikeeta. Kattokaa, aurinko paistaa, voiko olla sen mahtavampaa. Ja niinku huomaat, te ei olla ainoana. Täällä on hullun jengi. Kattokaa, miten paljon telttoja tuolla. En malta oottaa, että pääsen tonne alueelle. Käydään tsekkaa, mitä siellä tapahtuu. Kiitos! Yes, hei, kiitos! Nyt mä lähden jakaa vähän proteiinipatikkaa. Hei, täällä on hyvän näköinen seura. Terve! Maistuuko teille proteiinipatukat? Totta kai. Yes. Saatko sitä ilmasta? Saat tosta. Jee, saatko mun kaverillekin onnistuu tuolla? Tossa. Mä en tonne teidän telttaan vielä yhden. No sinä haluat, että sähän saat. Mitä makua? Tässä on maapäkin voi pannukaan, kun taisit keksi. Haluan keksiä. Se on munkin lämpäri. Ketä tuota tullut siikaa? Ketä tuota tullut kattoo tänne? Tai koko festareille? Blockimolli ja Rammstein ja... Ja Five Finger Death Punch ja... Monet kertaa, kun te olette provinssissa? Siis tää on itseasiassa ensimmäinen. Oh, joo. Kun mä oon ollut täällä 5 kertaa, ei kun 4 kertaa, mutta mä oon viimeksi täällä ollut 20. Niin, on vain. Noniin, hei, nyt tuolla takana on myös kuppipeli ja mä lupaan palkita voittajat jopa paidalla ja jopa lippiksellä. Siinä on tytöt vastaan pojat, katsotaan kumpi voittaa. Nyt mä joudun ylittää pahimman mun pelko, että mä menen maailman pyörään. Mä vihaan korkeita paikkoja. Mä menisin enemmän bench-hyppyyn, mutta mä menen maailman pyörään. Tuo on ahistavinta siitä, kun siellä ollaan ja lillutaan tuo yläilmassa. Benchissä on se, että sun pitää hypätä alas, nopeasti alas. Tuolta ei pääse nopeasti alas. Yksis keskes, yskis let itses keskes. Sorry.